Huomenta. Onko siellä ketä? Huhhuh, nimittäin nyt lähetti. Vaimo pisti tähän Ropposen, mikä tää nyt, Rove Tuokkonen tähän pöytään. En uskaltanut edes vilkaista tänne sisälle vielä, mutta tässähän sitä nyt on. Ai herrajumala. Huhhuh. Mie tosiaan sanoin juovassa, tai syövässä tätä kevytmaidon kanssa, niin pistetään ja tekee kuulemma tästä semmoista velliä, mutta tehdään ensin vähän tuommoinen miedompi. No eihän tää nyt niin hirveen paha. Eilen illalla oli firman bileet. Onneksi ei tuota alkoholia tuu juotua enää. Tämä voisi olla krapulassa aika tömäkkää settiä. Mämmiä ei ole hirveästi tullut syötyä viime aikoina, joskus kakarina on varmaan enemmän, mutta sanotaan, että tämä lusikalla sen jälkeen on syönyt yhtä paljon kuin viimeisen 10 vuoden aikana yhteen. Uhu. No ei, tää nyt niinku mahdottomalta tunnu, tässähän on jo vetäisty useampi lusikallinen ja hyvältä näytti ja vielä hymyilyttääkin. Vähän tätä ihan helveti sit tässä yhdessä rovessakin. On kyllä kova sekin. Mä tehdään lisää velliä tästä. Uhuh. Kerta kaikki, se on kyllä kuva. Siellä oli jotain muutenkin tsemppaamassa ja syömässä mämmiä yhtä aikaa. Hyvää ruokahalua vaan sinnekin. Joo, kyllähän tää tulee tämmöses vellis vähän kuin pyörittely. Jumalauta, tätä on hirveästi. Ja näitä pitäisi 40 vetästä. Uhuh. Onhan tässä aikaa. Ohoho. Vesi valuu silmistä. On tää niin herkko. Onnesta. Mä ei saa puhu mämmisuus. Uhuh. En tiedä, miettinyt, että mitähän tässä sai tsempattua itteensä, mutta ostaiskohan puusukset, ei jos kellään myydä. Hiihtänyt en ole sitten vuonna 88, mutta pitäisi ne puusukset saattaisi olla ihan kovasena. En tiedä, johtuuko tästä miedosta ihmiskokeesta, mutta viime yönä täällä siurassa satoi lunta. Eilen kukki leskelle, hei tänne tuo maa on tuolla valkoisena, että anteeks vaan kaikille. Pannaas lisää, kyllä tästä pitää nyt jonkinnäköinen vel lisää, on tähän muuten ihan kauheat. Terkkuja kymppimämmille. Ei varmaan oo tehnyt tuotteessa sikäli mitään vikaa, mutta eikä ookaan. Tämähän on tätä ihtiä. Mut sanotaan, että no en sano mitään. Ehkä ihan hyvä, että en tullut maistaneeksi tätä silloin, kun mietin näitä ihmiskoetta. Huhhuh. Mitähän täältä on mennyt jo? Vajaa puoli kiloa. Ai ai. Huhhuh. Sitä ei taita tänään muuta syödä. Paitsi toinen romalainen. Oi herra. Aamulla heräsin niin ihanaa tuoreen leivän tuoksuun, mutta sitä ei ollut mulle, sitä syö muut täällä. Leipää tässä nyt ei tuu varmaan syötykään. 3,5 viikkoon tässä saa ihan tarpeeksi tätä. Oi. Mut
mutta pohja alkaa näkyä. Mä olas... Tuon verran on jo mennyt. Aika poika. Oho. Ihan alkaa tuntua, että parta rupeaa kasvamaan. Sadasosan päässä. Oho. Maistuiko sullekin? Mm. Lasketaan hukkani, ei tuu sanomista. Loppuuko he puheen vähenee vaan, kun yrittää saada ne lapioituu huivinsa. Mikä kyllähän tää? Mm. Kyllä tätä ilomahan 28 kiloa syö. Oi, oi, oi. Herra jestas. Huhuhuh. Vuosi sitten olin enteellisesti näköjään Facebookissa statustellut pääsiäisestä juhlana, jolloin koko Suomi seuraa Juha Miiran mämmin syöntiä. Mutta vietetään sen kunnia, että nyt saatte seurata tätäkin. Ketä nyt kiinnostaa äärirajat. Oi oi, kyllä tää nyt alkaa. Jostain haastattelusta luin, että se Juha Mieto ripottelee vähän sikuuria päälle, vaikkei sitä välttämättä tarviikaan, mutta joskus laittaa. Mä nyt ajattelin jättää ne sokerit pois sitä sen verran. Näillä spekseillä mennään. Koska onhan tää ihan helvetin hyvä ilman sokeria. Oi, oi, oi. Uhuh. Vielä viimeiset. Mä en sitten aio teitä piinata, että jokaista kuvaisin live-videota, mutta raportoin kyllä kaikki tuonne, jos on jotain niin makuvivaatteita, vaikka tulee pientä arvostelua, että oliko miten maltaisen miellyttävä jälkimaku tällä kertaa. Aika on niin kuin melkoisen täys olo. Se on, että onneksi tuli käytyä tuossa närästyslääkkeitäkin. Tämä jotenkin tuntuu siltä, että tätä ei kehtää kovin myöhään illalla en nukkumaan menemistä syödä, mutta kattokaas, siinä se on. Tuota pitää vähän huutaista tätä ja laittaa talteen, niin sitten voi ottaa semmoisen 40 rasian hieno kuva. Onko mulla supilissa? Näin ikään. Jee! Yeah! Se on avattu! Huhuu! All right! Mukavaa päivää kaikille, palataan.